Okei, okay, kartan perusteella mitä mä katon. Ei oo. Ei oo sama tarpeen, missä me oltiin tota noin nyt Taskariin. Mä käännän sen näin päin. Ahaa. Lonato-kartta. Ahaa. Täällä olisi jotain TX tässä tapauksessa. Okei. Okay. Ja tääkin kartta näyttää niin pieneltä nykyään tässä vaiheessa peli. No okei, okay. Sitten mitä mulla on? Wild Demonic Beast. Niillä on tuplabarrieri. Ja jokaisella on heikkous. Miekka. Kirves. Seiväs. Kirves, eli kirveitä vähän en. Sieltä löytyy ainakin varma treidi. Sieltä löytyy varma treidi. Ja sieltä löytyy Bully. Ja toi on vähän. Ketkä mä haluaisin heittää? Itseasiassa mä haluan heittää semmoset, joilla on tulossa, joilla on lässi mestaruuksia tulos 110. 126. Elikkä Juri. Juri on ehdottomasti varma. Hyvä. Sitten mä vien 116. Saat. Eli sulla on tuolla jotain satana. Voit hengalla, jos meet jonkun kaveriksi tota noin adjuntantiksi. Ja sen sä voit ottaa ton classin ja saat siitä sit jotain bojoi. Ihan hyvä ratkaisu sekin itse asiassa. 28, itse asiassa toi on hyvä. Aloitas. Inventory weak lamps. Shamir. 44 itse asiassa vois kelvata. Paltus. 26 voi kelvata. Hyvä. Setukka on just masteroinut, joten joo, sitä menee hetken aikaa. Gilbert on just masteroinut, Anna on just masteroinut. Ingrid, sä oot vielä kaukana, 98 tarpeeksi. 50. 9. Sä oot masteroinu. 78. Te voitte olla kyllä myöhemmin. 18. Se tarkoittaa sitä sit silloin, että mä en käytä sua lukutaistelussa. Ei lukutaistelu, mutta tota noin. Katsotaan mitä onnistuu. No Dimalla nyt menee pitkään 170 ja sulla pitää tänne pitkään kanssa, niin jo. No, tää on itse asiassa ihan ok tiimi. Miakka. Kirves. Jouskari. No sulla on sentään toi lähtis hyvä. Sulla on länsyvä. Et vähän tulee apua tossa kanssa. Miks mä menin hävittää Jurin? Noin. Itemit eka. Training Axe ja Steel Shield kelpaa. Training Bow. Anticipation Ring, se voisi olla ok, Catherine. Lähettä nyt meillä muusta mukana. Item, sä voit ottaa vielä itse asiassa mukaan yhtä lailla tuon Training Lancein. Ja Evasion on ihan
OK. Volt Axe. Joo, Aurora Shield. Ja sulla kans voi olla Training Lineas ja Ingridiot. Sä et yhtään enempää tavaraa sitä tarvii. Ja sä tarvit miakan. Training Sword. Paina Hannalta. Ja sä et nyt oikeestaan tarvii mun mielestä sitten jouskaria. Et penkitä toistoon. Hyvä. Abilities. Ei oo mitään uutta. Ei oo mitään uutta. Ei oo mitään sellaista, mikä voisi hyödyttää. Kyllä varsin mitään, mitä voisi auttaa. Ja sitten... No, sulla nyt ei kanskaan mitään järkevää. Combat Arts, mä en jaksa niitä. Batallionit. Sulla voi olla viroipimeen C. Autoriti. Onko on siellä mitään? Sullahan on Knights of Zeroissa on muutenkin se. Näkee värit. Unohda. Zeroes Archers. Kingdom Archers antaa. Periaatteessa. Ota enemmän avoin näistä kahdesta. Paltus. Käy tota jää. Sulla nyt ei ole kauheasti vaihtoehtoja, joten... Juuri. No joo, käy. Ja sit katsotaan supportin perusteella. Juuri. Sulla vois kyllä olla Ingrid, Paltus. No Paltuksen kanssa on. Constance ja Happy. Shamir. Just kun mä puhuin Shamirin ja tuosta yhdestä, niin ota ilo irti, Catherine. This will make me even stronger. It makes you even stronger. Items, Catherine. Knowledge gem. Hyvä. Units. Hyvä. Sitten... Alois! No ei varsinkin mitään mielenkiintoisia. No on siellä mielenkiintoisia, mutta... Anet. Anet kun vahvasti edellä jo, että... Valtus. You requested that. Älä... Mä vaan nyt annan sulle sen, mitä sä halusit. Ja saat mun puolesta nyt Paltuksen kaste. Ja... Mulla ei training jaksi on. Tota voit lainaa. Store noita. Valtus. Hyvä. Ja kolmas. Se nyt vaan voi olla. Jos Perttes Ingrid ja Juuri. Se on mikään huono.
ja mikä Ingridin tilanne tuolla ylipäätänsä on. 8 on ihan tarpeeksi. Ota Constraining Action, voi laittaa tuolta. Mikä sulla on itseasiassa tilanne tuolla Axel? Tarpeeksi. Tää on se, joka tulee ekana tuolta. Laitan sut siihen läheltä. Ja sut siihen lähelle, pitää houkutella lähemmäksi. No joo. Aloin hyvä aloittaa. Ja se yksi, mitä mä tein, oli se, että mulla ei yhtään Magic Useria. Tähän mä tarvitsen kans Magic Useria tästä pois. Tuo on miekka, okei. Okay. Nice. I'm your girl. Joo, ei. Tuo ralli oli meidän. Ralli. Strena. Mitä tuoda siellä strenaa sitten tämän mitään? Ready and aim. Tuo on rally lock. Ja strenaa kanssa. Let's clean up. Rally, Strena, kyllä käsät yritetään. Luvaa happy, okei. Saat olla täällä sitä varten, kun noista tulee vielä tuon kimppuun. 54. Mulla on siellä merkitystä. Patsi, Dexterity and Speed, joka antaa hiukan bonariin. Mun Steel ei ole pidetty.
niin nyt sä lähet liikkeelle. No, 5 ei oo mitään. Tarvii kyllä expaa. Sinä. 31. Toi on hyvä. Juu. Sitten sä saat levelin. Tyylikästä. Hyvä. Nyt se on 4. Toisaalta jos se hyökkää ton kimppuun, se vaan mulle sopii. 18 ja 18 pinnaa. Ja tohon, et se ei ainakaan tuosta kohtaa lautta se. Ah, sekin lähet liikkeelle kohtuun. Nousu kuitenkin. Nöyräytet on 18. Pinna osu noinkin hyvin. Sulla on Gambit. Nyt et on mulla mikään ongelma siinä. I'm with you. There's our opening. Samir on yhtä lailla pakko saada kohta puolin. Ottaa kyllä hyvin noita levelejä nyt takaspäin. Still room to improve. Good thing. Poison breath, no joo. Seitsemän kertaa keksikään muu. Aina kun se on kirve seikkoutena. Make sense it. Voisiko käyttää Diamond Axen nyt tohon? Diamond Axe on meillä mikään. Powerful attack that greatly increases might. Okay. Käytetään, koska sit ei me kierros hukkaan. Varsinkin jos sun kresti toimii. Amazing.
bloodshed can do. Ei ollut mitrili taaskaan. No voi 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 voi. Ja no attack bolt nyt. Tee critical vielä tästä. No ei sentään hyvä. Wait. Sekin alat lähtee liikkeelle. Liikutan sut tohon. Sut mä voin liikuttaa tohon. Tää on mielenkiintoista. Tää on mielenkiintoista, kun pitää ottaa yhtäkkiä tommonen asia huomioon. Valtu saa liikkaa vielä. Sun askeleet on 4. YKK. Ja se 4 tulee tässä. Vastaan. Hyvä. Ja sit sä isket. Range on 2, eli 6 periaatteessa. YKK4. I'm your girl. Oh yeah. Periaatteessa pystyt tulla tossa. Jos sä liikut. Hyvä. Ready and aim. I stay vigilant. Sitten, onks sulla järkevä lurri? Eikö sä käytät lurrin 80 posu? No ehkä ihan mitä mä kuvittelin mut. Voi itse asiassa olla jopa hyvä, koska se pakottaa tolle enemmän liikkumista. Itse se toimii nätistä, Sinä. Gambit. Here to help. You know what. Täytyy estimate. Hyvä. Sitten... saitte molemmat levelit. Hyvä, hyvä. Strength is all for a mercenary. It is, it is. I'm stronger. Okei.
No okei. Okay. Viisitoista kertaa kaksi, toi sitten syvä. Ja valtti sitten ottaa naputtelun tuosta. Hyvä. Umbral Steel taas, eikä edelleenkään mytyli. Ehkä tästä ei tulekaan mytyli. Mikä sun tilanne on, kun sä isket tästä? 18 pinnaa, 34. Ehkä mä olisin kuitenkin... Saitin näille talpista sillä lailla hyödyttää. Näinkö siis tosta? I'm your girl. Sä oot kyllä niin overleveli. Tosit sä tarvit tuon kyllä masterille kans, come on. Älä critical hittaa. Kiitti. Ottais joo. Stay vigilant. Vai stay vigilant, koska tää on ehkä tärkeämpi mulle, että sä saat. Fokusinkin tos, mutta no. Oot tukena. Nähtiin. Gambit 80. Ja se heittää nähtävästi. Opposite side. Miten se heittää tässä tapauksessa, kun Baltus on edes? Jos se heittää tuohon aluisien Baltukseen eteen, sitten on täydellinen. Olettaa, että se osuu. Riittileveli. Hyvä. I can't stop now. Hei. Ja siihen. Attack training ball. Olen käyttänyt molempia. Training ball. Okei.
No tää... 31, 32... Mä olisin kyllä saanut niin paljon tappoja nyt tässä, että... On hyvä antaa teillekin kans jotain välillä. Jää toi toi suhteeseen heikokko levelin päin. Full level upi. Mut aloissa ei pääse noin pitkälle. No hyvä, että se on kuitenkin Blade. Joo, ja sitten toi... Whatever you need. I've got an idea. No, sitä monsteria ei näy, kun se Blade näy. Mä voin kirvaa... Kukaan ei siitä suuremmin vahingoittunut. Ja tääk! Juri ottaa todella hyppiin näin. Me ei ollut trilli ollakaan. Okei, sad. Okei. Sä tarvitte eniten. Noin 18 pinnaa. Going for the kill. Perfect. Perfect. Feels good to fight for a cause. Strength is all for a mercenary. I'm stronger. Someone's fired up. Meiltä on niin 600. Smithing Stone. Smithing Stone. Mä pystyn nostamaan. No okei, lyhyeksi jaksoksi tää nyt oli hauska naputtelu, mut niinku palkintojen suhteen mä oon todella pettynyt. Elikkä tää mun hausi pelaa rikasta, mut mä jäinkin rutiköyhäksi. Umbril stiili hyödyttää jossain määrin, mut se ei se mitä mä nyt mitä mä metsästän. Ja tässä tapauksessa toi... No kun Smithing Stonea pystyn nostaa. Se on halpaa. Mutta okei, okay. Ainakin mä sain treenata... No, siis jos jotain. Paljon noista tuli level upeja. Shamiri pääs masterluokkaa. Alois pääs masterluokkaa. Juri sai masteroitua nyt vihdoin viimein myös Classin, joten siitäkin tuli hyödyllinen. Eli nyt se voi vaihtaa Tricksteriin vihdoin viimein. No, hyvä. Joten me päästään niinku... Joten mä voin niistä olla iloinen. No joo. No joo. Lähetään sit sinne torniin seikkailemaan ja katsoa, että jos mä tuun onnellisempana siellä takas. Mut siinä mielessä mä väistin todella hyvin luodin täällä, koska mä en ottanut yhtään magic useria tois. Elikkä mä en pystynyt parantaa missään välissä, joten... Don't make that stupid mistake next time. Mä yritän pitää sen kanssa mielessä. Mut joo. Pam kohti tornia.